Joo. Siinä on 8 karkkia. Häh? Ei paukku. Siinä on 4 karkkia. No eipä on 4, kun siinä on 5 karkkia. Eipä on 5 kuin 8. Kato kun mä lasken. 1, 2, 4, 7, 8. Ai jaha. Anteeksi vaan, mut mihinköhän unohtu karkit 3, 5 ja 6? Ei siinä oo semmosia enää. Kun niin ei oo. No me on syöty ne jo. Nyt on 8 karkkia tähteellä. Tajut sä jätkä, että jos me on syöty 3 karkkia, niin me ollaan syöty karkit 1, 2 ja 3, eikä 3, 5 ja 6. Ei, kyllä vaikka on oikeassa, hei. Kato, ei sitä tiedä missä järjestyksessä karkit on syöty. Kato, isi on itse voinut syötä jo kaikki alkunumerot niin, että siinä voi olla vaikka 15 karkkia, hei. No ei oo kyllä jätkin siis mitään hajuu numeroista. Eihän me nyt voida niitä siis sekaisin syödä. Voipaa! Niin voikin, kato, ei niissä karkeissa mitään numeroja oo. Vai niin jätkät? Niin, että siinä voi olla vaikka 100 karkkia. Niin, siinä voi olla vaikka 100 biljoonaa karkkia. Eihän me tiedetä paljonko isi on syönyt.